supea Henrikka Santamaa. Henrikka jatkaa täällä, mutta nyt meillä on tänään kunnia vieraina tuoreita Suomen mestareita viime viikon lopulta. Annetaan pienet heti alkuun Suomen mestareille. Pesäkarvojen pelaajat saapuvat tänne ja otetaan muutamat haastattelut. Ja samalla kun haastatellaan muutamaa pelaajaa ja pelijohtajaa, ja täällä on muut pelaajat jakamassa sitten nimikirjoituksia ja mestaruuspokaali on myöskin täällä näin, eli voi ottaa kuvia sitten. Mutta aloitetaan aivan ensimmäisenä itseoikeutetusti kapteeni Susanna Puiston kanssa, jolla täällä mestaruuspokaali onkin tällä hetkellä syleilyssään. Oikein hieno pokaali on. Miten teillä on vajaa viikko pokaalin kanssa mennyt? No, meillä on mennyt tosi hyvin, että Kannu on nyt ollut tässä mun luona niin kuin hoidossa, niin meillä on ollut tosi kiva olla. Katsottu vähän sarjoja ja nukuttu hyvin. Eli Jutilan sanoin on nukuttu ja menty eteenpäin niin sanotusti. Just niin. Jossain lehtihaastattelussa kerroit, että olet nähnyt unia ja haaveillut siitä hetkestä, kun Suomen mestaruus joskus koittaa, niin onko haaveet toteutuneet? Onko se ollut sellaista, mitä toivoit? No on ollut kyllä paljon enemmän, et ei ole niinku osannut odottaa niinku mitään tämmöistä, millainen vastaanotto ollaan niinku saatu ja kuinka paljon viestejä on tullut ja millainen päivä tästäkin saatiin täällä pelissä, niin kyllä niinku Pori Ässät on laittanut tänään parastaan, et ei tässä voi olla kuin kiitollinen ja onnellinen siitä tästä kaikesta, mitä on niinku tähän asti koettu. Viime lauantaina tarjositte Isomäessä melkoista thrilleriä ihan loppuun asti, niin mitkä ne tunnelmat oli sinne ratkaisuhetkille ja mitä muistat siitä? No kaikki on nyt varmaan lukenut, että ne ilopissat tuli housuun, niin pitää se varmaan tässä sitten mainita. Mutta oikeastaan siinä kun supervuoron lähdettiin, niin pää oli siinä vaiheessa aika tyhjää ja siinä vaiheessa kun Linna löi sen ensimmäisen juoksun ja siihen lyöntipaikalle astuin, niin ajatus oli, että ne ei sitä meiltä nyt vie, että on niin kuin meidän päivä. Ja tuli se toinen juoksu ja pääsi siihen ykköspesälle ja sitten kun mä näin, että Pinja löi sen pallon väliin, niin eihän se niinkö... Siitä ei ole sitten enää mitään muistikuvia. Oli se aika siisti fiilis. Eihän tässä ole vieläkään mitään järkeä. Miten kun paljon on puhuttu, että te olette nimenomaan ollut joukkue, niin kapteenin sanoin tiivistä se, että millainen joukkue te olette olleet ja mikä on ollut se joukkueen ydin, että nimenomaan olitte se paras joukkue? No kyllä mä koen, että nämä meidän uudet pelaajat ja Jarkko on niin kuin tuonut sen mausteen, että Jarkkohan on meille semmoinen, ollut oikeastaan semmoinen hahmo, että kaikki mitä hänen sanonnat on tullut, nämä sopuu ja rauhaa ja rakkautta ja rastabanaani ja kaikki mitä hän on tuonut, niin on varmasti tuonut semmoista tiettyä rentoutta ja pakko mainita ehkä tämä meidän Pöytyän lahja Elisa Pauna tähän, niin kuin, että hän ja hänen tanssimuovit ja nastapipu ja kaikki, mitä hän on niin kuin tuonut, niin ne on semmoisia isoja juttuja, mikä on tuonut ehkä sen tarvittavan rentouden siihen, että tämä ei ole ollut niin vakavaa, että me ollaan pystytty niin kuin nauttimaan koko ajan, niin se on ollut se. No miten olet porilainen ja tietysti porilaisille ässät merkitsee yleensä jotakin, niin mitä ässät sinulle merkitsee, kun ollaan täällä jääkiekko-ottelussa tänään? No kyllähän tämä on iso juttu, että varsinkin nuorempana on paljon käynyt ässien pelejä kattoos, nyt ehkä vähän vanhemmalla iällä vähän vähemmän, mutta kyllä tässä jotenkin Teemun kanssa ollaan näitä asioita hoidettu tähän perjantaihin, niin on tullut semmoinen olo, että en mä tiedä, alkaa itkettää, mutta ei tässä ole vieläkään niin kuin mitään järkeä ja se, mitä on vastaanotettu ja mitä porilainen yleisö ja kansa on ollut, niin ei voi sanoa kuin kiitos. Kiitos teille! Ja kiitos upea Susanna Puista kapteeni. Ja nyt voitaisiin tehdä sillä tavalla, että jos pelaajat voisi hypätä tuohon eteen ja alkaa jakaa nimikirjoituksia. Uskon, että täällä on aika paljon henkilöitä, jotka haluaa mestareiden nimikirjoituksia. Ja me voidaan jatkaa täällä pelijohtaja Pokelan kanssa. No niin, Jarkko, sinulla on ensimmäinen vuosi Porissa ja heti mestaruus, niin mitkä on nyt niin sanotusti klassisesti fiilikset?
No fiilikset on aika todella kovat ja sanotaan nyt kun viikko on saanut vähän niin ladata akkuja, niin on todella hieno työntö. Suuremmoinen olo, että on niin vaan hieno fiilistellä tässä tämän joukkueen mukana ja elää hetkessä. Sinulla on yksi aiempi mestaruus Mansa PP:n liuhkanvarresta 2017 vuodelta, niin pystyykö näitä kahta mestaruutta vertaamaan? No ei tavallaan ja tavallaan pystyy, että varmaan siinä niin joukkueen toiminnassa on niin paljon samaa, mutta totta kai niin kuin, tietyllä lailla niin eri ajassa olevia seuroja ja tietyllä lailla niin, niin erilaisia juttuja, niin ei pysty, että kyllä täällä niin toisella niin toiselta niin muistaa sen lauantai ja niin sen, että se peli alkoi ja se kaikki puuhauskonsertti, mikä alkoi vastustajalle, niin tuli niin kaikki se olo, että tätä ei ikinä voi hävitä tänään. Ja niin semmoinen, että ne on vähän erilaisia juttuja, että täällä niin sen aistii sen, että tämä on sen koko kaupungin juttu, niin vielä entistä paremmin kuin Tampereella. Miten kun Susanna nosti tuossa noin, että Pesäkarhut on useampana vuonna ollut aiemminkin välierissä ja nyt sitten tuli se mestaruus ja sinä olit Liuhkan varressa, niin mitkä sä näet, että ne on ne tekijät, että nyt juuri tärppäsi ja tuli se Suomen mestaruus? No se on vaikea sanoa tietenkin, että sanotaan, että ne parhaat joukkueet on todella pienillä eroilla niin kuin pesäpallossa ja sitten se on semmoista tolppa sisään, tolppa ulos niin kuin peliä. Vaikea sanoa, että miksi se tuli just nyt, mutta että niin kuin se, tämä niin kuin joukkue, mistä niin kuin puhuin silloin lauantaina, niin että tämä on niin todella ansainnut sen ja se työteliäisyys ja se ammattimaisuus joka päivä, niin se niin kuin huoku tänään ja, tai huoku koko vuoden. Ja, niin ehkä se sitten vaan oli semmoinen juttu, että se on niin kuin nyt aika olla. Pesis jumalat on suonut sen, että se on just tänään. Miten olet itse Etelä-Pohjanmaalta Alajärveltä kotoisin ja nyt ollaan jääkiekkopelissä, niin A, löytyykö suosikkijoukkuetta ja B, miksi se on Porin S? Tähän ei varmaan tohi vastata mitään muuta kuin Porin S täällä. Toivon todellakin niin kotijoukkueelle niin paljon niin onnea ja se, että tämmöinen kumminkin tavallaan vähän pienempi kaupunki Suomessa ja semmoinen omalaatuinen juttu, niin todellakin toivon, että Pori S on tänä vuonna todella kova joukko. Kiitos Jarkko Pokela ja aplodit Jarkolle vielä. Ja jos saisimme vielä viimeisenä haastattelun tänne ratkaisujuoksun lyöneen Pinja Arpeliukseen. No niin Pinja, todellakin sinun mailasta lähti toi ratkaisujuoksu, niin missä vaiheessa tiesit, että se on Suomen mestaruus sillä juoksulla? En varmaan tässäkään kohtaa vielä tajunnut sitä. Mä toin videon, että se oli lyönti lähtenyt, niin maila lähti maahan, niin taisin kohtaa jotain tajusta teistä muista viikolla. Oliko tuo legendaarinen paikka katsottu ennakkoon? Oli, sitä on harjoiteltu siitä asti, kun katsottiin me sillä korkealla pelaajilla, kun lähdettiin edes finaaleiksi. Harjoiteltu on, mutta kertaakaan ei tippuneet tuolia, sanoo kohta tippuu siihen. Sitä säästeltiin niin sanotusti tärkeisiin paikkoihin. Miten sä oot Pesäkarhujen täysin oma kasvatti, niin mikä merkitys tällä mestaruudella on sinulle? No todella iso merkitys, että just puhuttiin isäni kanssa, että tuskin tulee hienompaa kokemusta enää omalla uralle. Saa kasvattaa ja seurassa voittaa ensimmäisen mestaruutensa ja ratkaista sen, niin mikään et hienompaa hetkeä ei tule. Kuinka monta kertaa olette tämän vajaan viikon aikana kattanut tuon ottelun läpi ja fiilistelleet niitä viimeisiä hetkiä, mitä siinä oli, koska oli melkoinen thrilleri kyseessä? No itse olen ainakin ihan joka päivä kattanut sen viimeisen superkoodin, mikä sun kirjoittanut, että menee 2-0 johtoon ja siitä tullaan vielä 3-2 johtoon, niin ei sitä hienompaa hetkiä ole, niin pakko saa katsoa joka päivä. Onko teille jo suunniteltu se, että milloin mestaruusjuhlat loppuu vai vedetäänkö ihan fiilispohjalta? Ihan fiilispohjalta mennään feikkaan, että hetken ei tule loppumaan. Selvä juttu, kiitoksia Pinja ja kiitos koko Pesäkarhujen joukkueelle.